No niin, tämä on nyt viimeisin ja tämä on vähän erilainen taas kuin nuo muut. Tässä on organsanauhaa laitettu tuohon takakanteen tai sivuun. Ja tämä on päällystetty taas lahjapaperilla, joka on valkoista. Tosi kiva näköistä. Tässä on pidike vielä, mutta se ei ole vielä. Tarkoitus olisi, että se tulisi tähän tämä pidike. Siihen ei ole vielä ketju löytynyt. Ja tässä on etukannessa niin laitettu tällainen tarra, valokuvakehystarra. Se on tämmöinen kultainen. Siihen on laitettu organsarusetti. Ja sitten kukkasia. Ja lehdet on tällaista juuttikangasta. Ja sitten on laitettu plinsiiniä tuonne. Nyt tähän on laitettu tämmöinen plinsiin perhonen. Ja tämä on vähän yksinkertaisesti tehty. Eli tässä on tämmöinen koriste. Tämmöistä organsanauhaa. Näissä kaikissa on sitten tämmöinen täki. Kaikki samanlaisia. Täällä on täki. Täällä toisella puolella on tasku. Tässäkin on tasku. Ja sitten on laitettu tällainen klemmari. Ja toisella puolella siellä on nappi. Kukkaklemmari. Tässä on sitten tämmönen taki, pikku takitasku. Siihen on laitettu linja, kukkaa. Sitten näistä löytyy tällainen yksinkertainen täki näistä. Tää aukeaa. Siihen on laitettu linja ja kukka. Taas perhos linja, kukkia. Täältä löytyy täki. Tässä on taas täkillinen tasku. Ja toisella puolella siihen mahdollisuus laittaa. No. Ja sitten taas tuohon laitettu kukka. Tässä on tasku. Tässä on koriste. Näissä menee sama koriste. Tuolla on tuo kukkane. Ja taas tähän mahtuu taas kukkavara. Nyt löytyy taas tämmöinen tikkuna. Näissä on kaikissa samanlainen. Kukkane ja bling bling. Taas on tää nauha. Siellä on taas tuo. Mitähän saa? Taas. Klemmari, satiininauhaa, linkkiä, täältä löytyy, tässä on tasku taas. No. Tehty. Täällä on tasku.
piste ja linkkiä. Taas ottaa. Tässä on hyvin pitkälti niin leikitelty vaan ihan tällä paperikuvioilla, kun nämä on kaikki samaa sarjaa nämä paperit, ja ne on vaan sitten eri sävyissä ja eri kuviollisia. Tämä on tehty kirjekuoresta. Tämä on vaan vähän tämmöinen iso, kun se on tosiaan paljon tavaraa.